Kerro mulle mitä joulu on. Ikäisen viesti ajaton. Kerro miksi sitä vietetään. Valot sen nyt mä näen. Se on aavistus. Sitä ei voi selittää. Se on aavistus, joka mielet hiljentää. Se on aavistus, joka johtaa taivaaseen. Joka joulu se saapuu uudelleen. Miksi silloin lahjat annetaan? Laulut nää kaikki lauletaan. Miksi mieli silloin herkistyy? Mikä on siihen syy? Se on aavistus, sitä ei voi selittää. Se on aavistus, joka mielet hiljentää. Se on aavistus, joka johtaa taivaaseen. Joka joulu se saapuu uudelleen. Kerron myös mä miksi tunnen sen, vaikka oon epäuskoinen. Miksi mua myös se koskettaa? Miksi en rauhaa saa? Se on aavistus, sitä ei voi selittää. Se on aavistus, joka mielet hiljentää. Se on aavistus, joka johtaa taivaaseen. Joka joulu se saapuu uudelleen. Se on aavistus, sitä ei voi selittää. Se on aavistus, joka mielet hiljentää. Se on aavistus, joka johtaa taivaaseen. Joka joulu se saapuu uudelleen.